Joo, puolustavaa tänne tultiin ja hyvin puolustettiinkin. Ensimmäinen erä suht hyvää muutenkin. Toisessa erässä kyllä katosi meiltä vähän tekeminen. Sitten jouduttiin ottaa muutama jäähykin, niin se oli kyllä HPK-erä. Kolmanteen erää harmittava harhasyöttö, sitä HPK rokotti. Mutta sen jälkeen se maali oli semmoinen, sanoisinko mä nyt herätysruiske vai millä nimellä sitä sanoisin. Mutta sen jälkeen me saatiin vasta niin sitä omaa meidän kiekollista pelaamista kulkemaan ja paremmaksi. Niin kaksi ensimmäistä erää oli ihan täysin keskialueen sulkemista ja oman pään puolustamista, mutta sen jälkeen kyllä aukesi se meidän kiekollinen tekeminen pakon edessä, kun oli pakko lähteä jahtaa kaveria kiinni. Luotiin monta hyvää maalintakopaikkaa siihen kolmannen erään loppuun, kierrokspussi saatiin, jatkoajallekin saatiin muutama paikka tehtyä, mutta tämmöisiä nämä on ollut, tasaisia vääntöjä, maalin vääntöjä aina kun me ollaan kohdattu. Jumalattoman arvokkaat pisteet meille tässä taistelussa ja kipuomisessa sinne 10 kauden. Tyytyväisiä niistä ollaan. Kiitos. Kiitos. No niin, onnittelut Kaitsulle ja Pelikanssin pisteistä. Ja Pelikanssi pelasi hyvin tänään tällä pelin läpi. Ja oli selkeä suunnitelma, mitä toteutti ja puolusti hyvin, erityisesti toisessa erässä. Meillä niin kuin eväät loppu tuossa johtoasemassa ja rupesi vähän keppi tärisee ja meidän hyökkäyspeli hävisi totaalisesti. Oli juurikaan paikkoja sen jälkeen. Pelikans teki sen, mikä pitikin ja ansaitsi, eli tuli tasuri ja oli lähellä kuitata koko voiton tänään. Tässä nyt sinänsä mitään meidän viimeisiin kotipeleihin mitään uutta. Tämä pelirohkeus on kateissa ja verkko ei oikein heilu ja sitten tulee vähän puristusta lisää. Jokainen piste tietysti kelpaa meille tosi hyvin tällä hetkellä, mutta näin tässä vähän sössittää. Kiitos.